takaisin Helsingin messukeskukseen seuraamaan elektronisen urheilun SM-kilpailujen finaalipäivää. StarCraft pelattiin jo. Siinä Serral päättyi 4-1 voittamaan Velmun. Seuraavaksi vuorossa olisi sitten Hearthstone, missä vastakkain yksi Suomen ykkösnimistä vastaa suuren luokan yllättäjä. Toivotaan ensimmäiseksi tervetulleeksi yllättäjä Juuso Jupu Sipiläinen. Tervetuloa Jupu Assemblylle ja Helsingin messukeskuksen. No terve. Tää on aika kerta, kun mä oon täällä, kun en oo päässyt ennen pelaamaan tänne lavalle. Niin. Miten sä oot valmistautunut tähän viimeiseen koitokseen? No, Creepster on sanonut mulle, mitä pitää pelaa ja mitä ei, niin mä luotan siihen. Kavereihin luotetaan. Mites, et oo ikinä ennen pelannut tällaisen lavalla? Luuletko, että hermot rupeaa vähän ottaa kiinni? No, en mä luule. Janetski on niin... Se on Heinolan poiki. Tää on Heinolan mestaruuskilpailu, mä voitan sen. Selvä. Toivotetaan sitten hei tervetulleeksi Janne Janetski Aho. Tervetuloa myös Janetski. Kiitos. Millaisia fiiliksiä lähdetään pelaamaan? Tunnelmat on rennot. Ei jännitä. Ei mitään maailmaa mullistavaa. Miten sä oot valmistautunut tähän koitokseen? Aika paljon pelattiin niiden kanssa, kenen kanssa on ennenkin valmistautunut tämmöiseen. Saatiin ihan hyvät pakata aikaiseksi. Selvä. Onko sulla jotain, mitä sä haluat Jupulle sanoa vielä? Mä en tule enää ikinä Heinolaan, jos mä häviin tän. Mites Jupu? En minäkään. Selvä. Hei, paiskatkaa pojat kättä reilupelin meiningiksi. Ja siinä vaiheessa, kun pojat lähtee kävelemään kohti omia tietokoneitansa ja valmistautuu ensimmäiseen peliin, me heitetään tää tapahtuma kahdelle asiantuntevalle selostajalle. One Must Fall ja Vampia. Olkaa hyvä. Summer 2016 tapahtuman pariin. Minun nimeni on Ville One Must Fall. Tuomiston vieressä istuu Aleksi Vampi ja Majander. Ja aikamoinen finaali. Joo, kyllä. Todella mielenkiintoinen niin kuin finaali edessä. Että tosi hyvä fiilis olla täällä taas niin kuin pitkästä aikaa selostamassa. Ja tosi niin kuin paljon jännitystä tässä. Et meillä on kaksi niin kuin hyvin samantapaista pelaajaa. Molemmat niin kuin pelaa aika agroja pakkoja. Molemmat niin kuin lähtösi Heinolasta, vanhoja lapsuuden kavereita vielä kaiken kyllä lisäksi. Tullaan näkemään niin kuin aivan varmasti ihan äärettömän hyvä matsi. Että meillä on tämä matsin tulossa, meillä on Jupulta Samaani, Hunter, Warlock ja Druidi vastaan Janetskyn Warrior, Warlock, Mage ja Druidi. Ja Janetskulla on bännättynä Samaani ja Jupulta on bännättynä Warrior. Elikkä hyvin samannäköiset lineupit. Jupu päättänyt ottaa Hunterin, Janetski päättänyt ottaa Magen. Tässä niin kuin finaalissa täytyy muistaa, että tämä on viiden dekin best of 7 yhdellä bännillä, mikä on todella harvinainen formaatti. Kumpikaan ei ole varmaan ihan hirveästi päässyt ainakaan niin kuin virallisia turnauksia pelaamaan tällä formaatilla. Eli se, yleensä se yleinen formaatti on best of 5, 4 dekkiä, 1 bänni. Se yksi dekki lisää ottaa siihen mukaan, niin se tuo siihen niin paljon enemmän, että tosi mielenkiintoista nähdä. Ja mielenkiintoinen nähdä, että totta kai Janiskin puolella halutaan pelata maagia, joten bännätään Warrior, ei mitenkään yllättävää. Mutta sitten taas Janetskilta otetaan pois Shamaani. Joo, eli kummallakin on ollut varmaan vähän niin kuin eri fiilis siitä, että mikä tuntuu siltä, että mitä ei halua nähdä. Että Conquestissa se bänni ei ole niin tärkeä, koska jokaisella dekillä tarvii kuitenkin vain sen yhden voiton, mutta se kuitenkin niin kuin kertoo vähän siitä, että minkälainen line-up on. Että jos niin kuin haluaa tehdä semmoisen line-upin, joka on heikko niin kuin varmasti yhdelle dekille, niin se voi silti bännätä. Sitten siellä ei ole niin kuin yhtään semmoista dekkiä, joka saa varmaan voiton, ja se joo on niin kuin mitä tässä on lähdetty hakemaan. Ja muutenkin mennään aika metan mukaisesti. Shamaania nähty paljon, Warlockia nähty aina joo paljon. Druidi, varsinkin Seaton Druidi on ollut kyllä todella hyvä suorittaja. Warriorit on ollut monta erilaista Warrior-dekkiä. Warrior on tällä hetkellä, sieltä löytyy niin kuin 4-5 eri dekkiä, jotka on kaikki todella hyviä. Se on tällä hetkellä ehdottomasti suosituin luokka ladderissa ja käytännössä melkein pakko tuoda. Että en muista, että olisi nähty nyt viimeisen kuukauden puolentoista aikana yhtään turnausta, missä niin kuin top 8 olisi ollut pelaaja, joka ei jotain Warrioria joo tuo. Että sieltä löytyy kontrollia, löytyy OTK-komboa, löytyy tempoa, tempodragonia,
kaikkea tuollaista. Se on tosi monipuolinen klassi tällä hetkellä ja todella, todella suosittu. Että kyllä. Ja sitten taas Hunter. Mielenkiintoinen nähdä, Janetski ei ottanut Hunteria, joka on kumminkin ollut aikamoinen jyrä tässä viimeisen niin kuin lisäosan jälkeen. Ja sai hyvää buffia, pystyy haastamaan aika monia dekkejä, niin kuin ainakin 50-50 tekemään vähintään. Et siinä mielessä ehkä Shamanin kanssa voi olla, niin kuin, no, riippuu vähän niistä variaatioista, mitä siellä on. Joo, kyllä, mutta siis tässä huomataan se, että Janetski on päättänyt, että hän bännää Warriorin, joo, jolloin niin kuin Hunteri on niin kuin paras Warrior-counteri tällä hetkellä. Kyllä. Mikä löytyy tuommoinen midrange hunteri, Call of the Wildit, kaikki tämmöiset kortit tosi tärkeitä siinä matchupissa. Jos sä päätät bännätä Warriorin suoraan, niin se hunteri ei ole enää niin tärkeä. Sillä ei niinku, esimerkiksi jos olettaa, että sieltä tulee joku Akrompi Samaani ja Zulokki esimerkiksi, mitä Jupu on tunnetusti pelannut aika paljon. Joo. Niin tota, jos olettaa, että sieltä tulee semmoisia, niin se hunteri ei ole hyvä, niin päättänyt ottaa Magen sen sijaan. Ja nyt me päästään ilmeisesti meidän, joo, ensimmäiseen peliin, että katsotaan. No niin, ja saadaan sieltä tosiaan. Meillä on Jupulla Samaani, hyvin perusakron näköinen Samaani nähdään sieltä. Horse Rider, Arkenskuire, Tunneltroki. Ja sitten meillä on Janetskilta löytyy Zoo. Joo. Ja aloituskädet on, no, aika perinteiset ykköstroppeja. Tosiaan siis varmaan, no, rituaali mullataan pois Warlockin puolelta. Mitäs Thing of the Deep? Laitetaan varmaan roski. Joo, varsinkin näin nopealla aloituskädellä, niin ei lähetä siihen, että jos olisi semmoinen selkeä trog, niin kuin totemiin, niin sitä voisi harkita, että sen pitää Zoota vastaan. Päättää pitää tälläkin kädellä, eikä päätä lähteä pois, oli pieni. Joo. Mielenkiintoista. Ja kun saatais pieni tekninen, noin. Ei. No joo. Sieltä lähdetään Arcade Squarella liikenteeseen. Ja toisessa puolella tosiaan Tunneltroki oli vaihtoehto, että se päästään pelaamaan tuohon noin. Sehän tietysti hyvin tankkaa ja lähdetään vielä koinaamaan oma Argent Square. Joo. Tämä on todella vahva aloitus niin kuin Samaanilla Zoota vastaan. Nyt saadaan 2-1 droppia. Sen jälkeen tämä Totem Golemi. Ja siitä vielä voidaan jatkaa eteenpäin. Että Zoo yleisesti ottaen tässä matchupissa selkeä favoritti, koska Zoo pystyy täyttämään pöydän niin täyteen, että se Samaani ei vaan niin kuin saa minion damakea tarpeeksi läpi, ja kun minion damakea ei saa riittävästi, niin silloin se ei yleensä riitä niin kuin voittamaan sitä koko peliä. Ja kyllä. Ja mielenkiintoinen nähdä, miten tästä, no, Totem Golem on kyllä erittäin hyvä, päästään. Joo. Hyvällä teemolla tietysti overloadi yhdellä, mutta sieltä löytyy kyllä sen verran halpoja, että sieltä löytyy sieltä toinen. Joo, toinen Totem Golemi löytyy seuraavalle vuorolle. Et meillä on nyt tässä sitten Janets kyllä vähän vaikea vuoro päättää, että mitä lähtee tästä tekemään. Et se on varmaan Knife, Juggler, Villager. Siinä on vaan ikävä, että ei pystytä haastamaan tuota ensimmäistä Totem Golemia, ja sitten se toinen Totem Golemi varmasti niin kuin vielä vaikuttaa siihen aika paljon. Et näyttää todella hyvältä tilanteelta tällä hetkellä Samaanille, mutta toisaalta tämä on tunnetusti semmoinen, että kortit niin kuin Dark-rituaalia vastaavat, niin voi tuoda, Forbidden-ritual anteeksi, niin voi tuoda niin kuin Warlockin tässä vielä takaisin aika hyvin. Joo. Varsinkin Knife Jugglerin kanssa pystytään tekemään aika paljon, kumminkin Shamanilla aika paljon creatureita, jolla on yksi heltti tai kaksi helttiä, niin sieltä pystytään aika nopeasti puskemaan läpi, mutta kyllähän tämä on katsotaan, miten pitkälle se tempo riittää Shamanin puolella, ennen kuin Warlock saa sen oman enkinen käyntiin, pistää nostamaan kortteja ja painamaan niin sitä kautta pressuraa. Ja sitten se löytyykö asetta. Se on niin iso vursti, että sieltä pystytään varmasti tekemään paljon vahinkoa. Joo, ja siellä on seuraavaksi sitten neljällä manalla toi Thing from Below odottamassa. Ei vielä pystytä seuraavalla vuorolla pelaamaan, mutta sen jälkeen
Apusive Sergeant erittäin tärkeä nosto. Tässä pystytään clearaamaan pöytä. Saadaan Councilman ulos samalla. Todella tärkeä. Kyllä. Todella tärkeä tasoittaa tätä tilannetta. Ja nyt niin kuin vaikuttaisi vähän siltä, että kuitenkin niin kuin Jupun pitäisi onnistua nostamaan tästä mahdollisesti vielä joku minioni. Että jos tämä apusive ei olisi noussut tässä, niin sitten tämä olisi paljon parempi tilanne Jupulle. Nyt kädessä on pelkkiä spellejä, joita ei ihan hirveästi halua käyttää tähän, mutta joutunee ehkä lavapurstaamaan kuitenkin pois ton Councilmanin, koska siinä on se tosiaan se Forbidden Ritualin pelko esimerkiksi, että se nousee aivan liian isoksi ätäkin, kyllä, että siitä voi tulla takaisin. Joo, ja Defenderkin tuossa tilanteessa ei ole huono peli, varsinkin nyt nostettiin vielä Void Walker, koska voinut pelaa siihen viereen, joo, ja panna molemmille tauntit, jolloin olisi päästy aika hyville, tai vaihtoehtoisesti se taunti tapa 2-1 ja 1-3, jolloin saadaan aikamoinen muuri tehtyä. Rockbiter seuraavalla vuorolla ei ole mahdollisuus olla overloadilla, joten siinä mielessä pitäisi löytää jonkunnäköistä actionia. Toinen ase nyt näyttää kyllä Jupun puolella kyllä vähän pelottavalta. Pystytään painamaan toteemia ja katsellaan, jos löydetään jonkunnäköistä. Ei, esimerkiksi vaikka, no, lähinnä spell power olisi ollut tuossa vaiheessa ihan ok. Samoin mielenkiintoinen nähdä, onko esimerkiksi Jupulla stormia? Se on tosiaan vaikea sanoa. Voisin kuvitella, että yksi stormi on varsinkin tämmöiseen, jos tietää niinku yhtään, että mitä toi, mitä niinku Janetski yleensä pelaa, niin kyllä uskon, että yhtä stormia nähdään. Joo, mielenkiintoinen tilanne kyllä sinänsä. Joo. Kyllä ja, niin kuin se, että tavallaan niin helposti tässä alussa voi jäädä niin kuin jälkeen, jos ei saa hyvää aloitus lähteä, niin mä tykkään kyllä yhdestä. Jopa itse välillä pelannut kahtakin stormia riippuen, minkälaista metaa löytyy varsinkin lanterin puolelta. Mutta jos aseella saadaan, no, vähän joutuu face-tankkaamaan ja vähän on aika kaunis sanottu tässä tilanteessa. Joo, on tässä niin kuin siis selkeä ongelma, että ei olla edes tasoissa pöydällä ja joo, Warlockilla on niin kuin kaksi kertaa enemmän niin kuin HP:tä jäljellä kuin mitä Samaanilla tällä hetkellä, ja todella hyvä tilanne tällä hetkellä Janets kyllä. Vaikea nähdä oikeastaan, siis Stormi on ainoa tapa, millä Jupu voi enää tulla takaisin tähän peliin, ja sekin näyttää vaikealta. Totta kai tullaan näkemään, että tää pelataan loppuun asti, sieltä saadaan ensimmäinen Thing from Below. Joo, valitettavasti vaan tuo Sea Giant tulee tekemään aika paljon, ja naamalla ei enää pystytä tankkaamaan 7 lifea. Ja no, tässä pystytään tavallaan tyhjentämään koko käsi, pystytään vetämään se jopa tabin kanssa, joten siinä mielessä päästään kyllä todella hyville. Luultavasti nähdään Peddleri ensimmäisenä, katsotaan mitä sieltä tulee, sitten päätetään pelataanko se ykköstroppi vai tappi siinä. Parhainta olisi se, että saataisiin jonkunnäköinen bufferi. Tai molemmat. Joo. Ei ole välttämättä ei ole pakollista edes täpätä. Pieni pelko on aina, että saadaan kaksi Rockbiteria ja joku damage-spelli. Joo. Niin se ei luultavasti haluta täpätä enää tässä vaiheessa. Ihan vaan sen takia, että ei jäänyt tästä pienintäkään mahdollisuutta Samaanille löytää sitä voittoa tästä tilanteesta. Että niin, tässä tilanteessa pystyy aika niin kuin joviaalisti jopa vaihtamaan noita kortteja. Mielenkiintoinen vai... Okei. Okay. Olisin ehkä ottanut itse arkuksella ton pois. Tässä tavallaan, koska toi on vaan niin resilientti body, että jos sieltä löytyisi jonkun näköinen kikka, millä päästään puorissa, sinne jäisi ainakin se niin kuin 1-1-1, todennäköisesti 2. Ja. Mut joo. Tää on valitettavasti hävitty peli tässä, että jos pelaa molemmat tauntit, niin pystyykö siinä varmaan ehkä selviää vielä yhden vuoron. Ainakin toivottavasti, mutta no hyvin joo lähillä. Kyllähän tässä vielä yhden vuoron saa ostettua. Olettaen, että Warlock ei löydä nyt tästä jotain vastausta. Ja joo. No siis lähinnä PO:lla pääsisi hyville. Sillä kai vielä saa vielä tällä vuorolla tapettua, mutta pystytään niin kun, varsinkin nyt kun clearataan sitä vielä yksi pois. Tavallaan jos tossa noin, oi vitsi, tarkkaillaan Warfi tulee olemaan. Se on erittäin kivan tärkeä, saadaan poistettua. Kyllä. Otetaan täppi tässä. Joo. Luotetaan siihen, että se on äärimmäisen epätodennäköistä. Tai se oikeastaan mahdotonta vielä, että niinku kahdella kortilla
voi tulla, että ainoa niin kuin mikä tässä olisi nyt mahdollista on se, että jos meillä on Ancestral Knowledge Shamanin dekissä, niin sitä kautta voidaan nostaa se kolmen kortin liithali. Joo. Mut ei ole. Lisää tauntteja löytyy kyllä. Mahdollisesti selvitään vielä yksi vuoro lisää näiden avulla. No niin, ja nyt saadaan vielä Spell Power -toteemikin sinne, joka tarkoittaa sitä, että range kasvaa pikkasen. Ja no tästä voidaan ottaa valueet reidit. Ja se hiilitoteemi olisi tuossa kyllä ihan näpsäkkä. Olisipa tuottaa ottaa se yksi ilmanen. Kyllä. Ilmanen pois. Nyt on pakko taas jälleen kerran tankata feissillä. Varmaan miettii tässä, että haluaisiko tappaa ton Sea Giantin. Erittäin houkutteleva. Kyllä, mutta en tiedä tarviiko. Mun mielestä kannattaa puskea, koska tuon löytyy korttikomboja. Ai, tää olisi ollut viime vuorolla hyvä. Nyt sillä ei päästä ihan niin hyville. Mä en itse pidä hirveästi sitä, että jos päätetään mennä kuitenkin tuolla kolmella damakella naamaan, niin siinä vaiheessa olisi luultavasti halunnut hyökätä lisää. Että tässä oli nyt mahdollisuutta Janes kyllä jättää se, että jos ei täppää tässä tilanteessa, niin jää Rockbiter-rangen ulkopuolelle. Nyt meillä on Rockbiter-auttina voittoon ja ei valitettavasti tule. Meillä on vanha 4-manan 7-7 tunnettu hyvänä korttina. Valitettavasti ei tässä vaiheessa enää pelasta jupua. Pystytäänkö tässä vielä jotenkin kaivamaan itsensä jonkunnäköisellä taunttitoteemipelillä? Ei kyllä riitä. Siellä on niin monta damake, joo, damake sourcea, että joo, ei pääse tässä näin. Periaatteessa yhden taunti olisi tarvinnut lisää, mutta valitettavasti dekistä alkaa ne loppumaan. Aika lähelle kumminkin meni, sai 10 HPC:n varrokin, mutta kyllä tämä niin kuin Janetskilla oli koko ajan hallussa. Tavallaan yrittiin vaan etsiä sitä, millä päästään puristaa läpi. Hyvät top dekit siinä mielessä, että päästiin mukaan, mutta niin se vaan jää Lightning Boltin vajaaksi. Ja Janesky siirtyy 1-0 johtoon, tosiaan best of 7, eli 4 voittoa tarvitaan. Ja Janesky kyllä tämän jälkeen jäljellä Warrior, Druidi ja Mage, ja jupulla koko saman Hunter, Warlock, Druidi. Joo. No, niin. Tää on näin, että haluatko lähteä vaihtamaan tässä vaiheessa dekkejä, vai haluatko vielä tavallaan yrittää shamanilla, vai otetaanko siis Hunteri? Tässä on, niinku, tässä on tilanne, että jupulla shamani on hyvä Makea ja Druidia vastaan. Joo. Warlocki on hyvä Druidia vastaan, Hunteri on hyvä Warrioria, joo, vastaan ja pärjää kyllä Druidia ja Makea vastaan. Ja Druidi on varmaan tällä hetkellä vahvin nyt, kun Chu on tippunut tuolta. Niin joo. Mä luulen, että jos jupulla haluaa lähteä pelaamaan sitä kautta, niin joo, Druidi on, no, on ollut kautta aikoina aina dekki, jolla pystyy voittamaan pelejä niin kuin lähes dekkiä, kun dekkiä vastaan löytyy todella hyvin niin kuin monipuolisia kortteja. Ja no, Druidilta löytyy niitä aloituskäsiä, jossa vaan suoraan hävitään peli, joka on kyllä, no, välillä vähän raskasta, riippuu kummalla puolella. Mutta Warrior vastaa Shamaan, eli jupu haluaa pitää edelleen saman dekin, haluaa jatkaa sillä ja niin kuin nähdään Janetskin puolelta. Janetski ottaa Warriorin tässä. Kyllä. Laskee varmaan sen varaa, että hyvä todennäköisyys, että Shamani jatkaa tossa. Mikä sitten totta kai johtaa siihen, että niin kuin Warriori varmasti paras dekki näistä jäljellä olevista tätä Shamania vastaan. Ja todella hyvä tilanne Janetskylle siinä. Ja erittäin hyvän näköinen aloituskäsi. Haluaa luultavasti ottaa Dragonit Crusheria ja Korkron Eliten pois. Hakea vielä asetta siinä. Samaan aikaan meillä jupun aloituskäsi ei näytä niin hyvältä, ei luultavasti halua pitää mitään näistä. Joo. No ei tääkään kyllä nyt pitää myöntää, että jupulla meni vähän ojasta allikkoon. Ei löytynyt creatureja, katsotaan jos pystytään nostamaan pakan päältä. No Knife Juggler, se on jonkun sortin, mutta ei välttämättä niin kuin ei riitä kyllä. No se on 2-3-4 kurve ilman overloadi vasta nelosessa, että tavallaan, jos sieltä ei vinaksea löydy, niin no joo, sieltä tulee kyllä
sieltä tulee Alex Trasas champion riittää siinä, että tämä Dragon Warrior varsinkin, että no Jupuhan ei tiedä vielä, että onko tämä Dragon Warrior vai ei, mutta varmasti ainakin osaa epäillä sitä ja se on todella ikävä pelata toi Flame Jugleri siihen, koska sä tiedät, että siellä on oikeastaan niin kuin 4 vastausta ja nyt nähdään se, että onko sieltä ei nouse Vooraxia, eli nähdään varmaan Alex Trasas champion, joka vaihtaa tohon. Ja sen jälkeen uhkaa vielä seuraavaa vuoroa. Joo. +1 charge saadaan clearattua. Ja nämä on erittäin hyviä, koska se yksi damage shamanille, no joo, jos ei löydy toista flame jugleria tai knife jugleria, niin tämä on tässä näin, treidataan yhteen healthiin. Shieldi, okei, jättää. Sieltä tulee suoraan vastaan. Ai ai ai. Suora vastaus haluaa varmaan käyttää. Tai tässä on niinku kysymys se, että haluatko sä käyttää Ravaging Coolin nytte vai säästää sitä mahdolliseksi Execute-aktivaattoriksi ja pelata Twilight Guardianin. Se kysymys tässä on se, että pelkäätkö sä, että seuraavalla vuorolla tulee tää 7-7. Mutta toisaalta sulla on Plattuikkori joka tapauksessa Execute-a varten. Elikkä niinku, tää ei pahimmissakaan tapauksessa ole hirveän huono tilanne. Joo. Ja ottaa tämän tosiaan. Ravaging Cooli tuo minionin pöydälle, poistaa Horse Riderin. Erittäin hyvä tilanne taas. Ja tässä on tosi vaikea mennä eteenpäin siinä, että Warriorilla kun löytyy vastaukset kaikkeen, niin jos Warrior nostaa ne, niin tää matchup on todella vaikea shamanille. Kummalla sä lähet? Lähetkö sä slammilla, otat yhden kortin vai otat sä Plattuikkorissa 2-2 ja sitten Execute? Mä ottaisin luultavasti minionin mieluummin kuin slämäisin, koska slämiin on kuitenkin ihan niinku targetteja, joita sä vaan poistat slämillä. Esimerkiksi toi Tuskar Totemikki, jonka sä vaan sitten tapat sillä slämillä, jos sä haluat. Joo. Ja 2-2 treidaa myöskin kyllä todella kivasti, että tavallaan se, että sulla on käytössä ensi vuorolle 7 damagea pöydällä kautta kädessä helposti. Ja sitten tietysti myöskin Blackwing Corruptor, jolla pystytään myös tämänkin clearaamaan tuolla näpsäkästi. Ai ai. Hyvä käsi Janetskilla. Paljon vaihtoehtoja. Joo, ehdottomasti. Nyt nähdään varmasti se Corruptori. Corruptori tappaa 3-2, sen jälkeen 2-2 tai 3-3, varmaan 2-2 treidaa 1-1 ja sitten 3 damagea naamaa. Dragon Warriorin kanssa pitää aina muistaa, että se on kohtuullisen aggressiivinen tempopakka. Että sillä täytyy pitää myös sitä pressurea yllä, että saa esimerkiksi niin kuin, Dragonit Crusherit saa 9-9. Kyllä. No näin saadaan tauntit ja Totem Golem pöytään. Käteen jää. Okei, käytetään vielä Rock Fighter. Saadaan klialattua 3-3. Näin pystytään jättämään boardille ensi vuoroksi aika varmasti jotain, jos ei kädestä pelata vaikka toista Blackwing Corruptoria, joka nostaa pakan päältä. Joo, no itse asiassa sekään ei vielä kyllä riitä. Koska sillä saadaan poistettua koirat sieltä ja pidettyä hyvän näköinen pöytä. Joo. Toinen vaihtoehto on pelata Twilight Guardian ja Slam ja poistaa sillä tavalla koirat. Kumpikin on aika hyviä pelejä. Mä ehkä pidän... Lähtee koinille. Ei, totta kai, koinin kautta pystyy clearaamaan tässä kokonaan. Totta. Aloin kanssa laskemaan, että kyllähän tästä saadaan vielä. Jätetään 5-4... Tai 5-4-treidon tuohon, joo. Kyllä tästä saadaan sen verran hyvät value-treidit. Saadaan pöydälle jätettyä 10 poveria. Ja jälleen kerran kysytään, että mitä sulla on näyttää näihin. Ja tähän tilanteeseen, kun tää meidän agrosamaa, niin on tästä näin tietysti. Saataisiin vähän totempolemia. Ei. Joudutaan tankkaamaan taas 5 damagea, tapetaan tosta 1 Corruptor pois. Tässä on tosi sama tilanne kuin viime pelissä, että samaani ei niinku joutuu käyttää kaikki resurssit siihen, että pysyy pöydässä tasoissa ja ei sitä kautta niinku saa yhtään sitä minion damagea läpi. Ja, kun sitä minion damagea ei tuu, niin se on tosi vaikea tommosella agrosamaanilla niin päästä siihen. Et minioneilla sä haluat yleensä tehdä noin 10-15 pistettä siitä damagesta. Ja tässä on nyt 2 peliä mennyt, missä niin kuin ei olla saatu juuri yhtään läpi. Ja nyt tässä on aika monta vaihtoehtoa Janets kyllä.
lähtee Asuret reikkiin, ei halua tauntata vielä ja nyt nähdään varmaan... Vooraksella otetaan kolme päähän. Ollaan niin paljon johdossa ja Jupu tajuaa tän itekin, että ei tästä enää tulla takaisin. Joo. Vooraksella on 4 korttia kädessä ja sä oot menettänyt boardin, niin kyllä se erittäin vaikea päästä enää kiinni. 2-0 Janetskille aika nopealla tahdilla mennään, mutta sitten sen jälkeen. Ruidi ja Make jäljellä. Mielenkiintoista. Tää on niinku, nyt on nämä vaikeimmat päättää se, että Ruidi ja Make ei ole kumpikaan. Mä olen melko varma, että Janetskin Make on Tempo Make. Joo. Voi olla, että se on vielä yllättänyt tässä ja vaihtanut alkuperäisistä suunnitelmista itselleen Freeze Maken, se nähdään kohta. Mutta joka tapauksessa niin oli se Make mikä tahansa ja Ruidi mikä tahansa, niin ne ei ole mitään hirveän helppoja. Ne on coin flip matchuppeja about. Tempo, okei joo. Mä luulen, että Janetskyn Ruidi on katuuni. No, katuun on ollut se, mitä ollaan eniten nähty. Joskus silloin tällainen näkee näitä Yorkshiren yritelmiä, mutta kun ne vaan on niin epävarmoja, niin kyllä se melkein toi Seetun Ruidi on ollut vaan se, joka dominoi tällä hetkellä metaa. Toinen kysymys on totta kai sitä, että haluaako Jupu vaihtaa tässä vaiheessa dekkiä. Niin. Ei, lähtee ajattelemaan sillä, että otetaan Shamanilla eka voitto ja sitten katsotaan, mitä siellä on jäljellä ja mennään eteenpäin. Ja no Shamanihan jossain vaiheessa pitää saada se voitto, nyt se voit ottaa sen tästä näin, ainakin yrittää. Meillä on täällä Janetskyn Tempomake vastaan Jupun Shamani jälleen kerran. Janetskyllä Manavyrm, Kultsorcerer, aloituskäsi, Flamestrikea tai Ragnarosta tuskin pidetään tässä vaiheessa. Ja nyt meillä on hyvä aloituskäsi myös Jupulla, että ei varmaan halua heittää näistä mitään pois. Ehkä miettii, että tipauttaa yhden trokin, kun ei ikävä kyllä ole koinia tässä. Se olisi ehkä vielä pikkusen parempi siinä. Joo. Mielenkiintoinen käsi Janetskilla. Manavyrm, Kultsorcerer. Hyviä kortteja päästä pöydälle, mutta tähän kyllä jotain apuja tarvitaan. Toisaalta Flamestrike on kyllä sellainen neckbreakeri, mutta valitettavasti se on vaan niin armottoman hidas, että sitä on tosi vaikea pitää. Se lähtee tästä, että lähdetään hakemaan jotain. Nyt siellä on Sorcerer, Vyrmi, Flamewaker ja Arcane Flash. Tää tekee kyllä pahaa, koska toi käsi on sellainen aika agrodekin tappaja. Sulla löytyy Manavurmi, johon teoreettisesti pitää löytää vastaus aika nopeasti, muuten se pääsee kasvamaan, treidailee sun portissa varmaan tässä kahtakin. Tässä on nyt Janets kyllä niinku unelma-aloituskäsi sillä, että sä pelaat Manavyrmin nyt ja toivot, että se elää. Seuraavalla vuorolla sä voit pelaa Kultsorcerer, Arcane Blast ja oli se pöytä minkä näköinen tahansa siinä vaiheessa, niin sun pitäisi pystyä tyhjentämään se. Joo. Ja me nähdään sieltä taas sitten, Jupulta löytyy, sieltä löytyy toinen troki, löytyy Totem Golem ja löytyy Think From Below. Eli mitä luultavimmin Jupun toinen vuoro on sitten tämä Totem Golem, mikä johtaa siihen, että tämä Manavyrmi pystyy tämän koko pöydän clearaamaan. Tai tämä Manavyrm-peli, mistä mä puhuin. Ja aivan uskomattomat aloituskädet molemmilla ja tää on justiinsa se, että kun nähdään lähestulkoon täydellinen aloituskäsi molemmilla pelaajilla. Ehkä niinku mikä olisi pikkusen parempi tässä olisi niinku se, että jos Jupulta löytyisi Lightning Boltti, niin tää peli olisi ohi siinä, koska se olisi toinen troki ja Lightning Bolt ja se olisi kyllä sanotusti hänessä. Nyt nähdään löytääkö Janetsky tämän pelin, luultavasti löytää. Mä tiedän Janetsky ei ihan hirveesti ole tempomakea pelannut, mutta tän viimeiset pari-kolme päivää treenannut sitä todella paljon. Muun muassa Mortal Pain ja vastaavien kanssa. Mäkin olen ollut katsomassa näitä treenimatseja, tosi mielenkiintoista scrimmiä. Ja tää aloitus on vaan uskomaton. Ja nyt pitäisi löytää toiseen suuntaan vastausta. 2 manaa overloadattu, pistetään toteemi parempaan. Ei pystytä tauntti toteemi. No, soukkaa 3 damagea. Ja oho. Flamewaker to Fireball hoitaa. Joo. No, vaikka se saisi 4 manan 7-7, niin se on chance tappaa sekin pois, joten
Janetski varmaan pikkusen miettii tässä, että onko siellä mahdollisuutta, että siellä on Lightning Stormia. Kaksi peliä menty, ei olla nähty Lightning Stormia, Janetski ei ole nähnyt sitä. Joo. Luultavasti luottaa siihen ja toisaalta niin kuin Lightning Stormi ei voi tätä Flame Wakeria tästä poistaa. Ja tämä on tempomake, kun saa tämmöisen hyvän aloituksen, niin tätä on vaan todella, todella vaikea pysäyttää. Että niin, siis Shamani on muuten erittäin hyvä, paitsi sillä jos jää jälkeen, niin, niin siellä on kyllä ne autit niin sanotusti dekissä aika vähissä. Et se periaatteessa, niin kuin miten sun pitäisi voittaa, tämä on nimenomaan trogien kanssa, että trogit kasvaa niin isoiksi vastaan ja pystytään vastaamaan niihin. Mutta jos tässä käy koko ajan päinvastoin, niin kuin nyt on käynyt, niin kyllähän tämä hirveän hankalaa on. Tässä on sentään sen verran hyvä, että Janes kyllä ei ole enää halpoja spellejä, että saa korkeintaan Fireballin tässä. Luultavasti haluaa Fireballilla, Flamewakerilla ja jollain vaihtaa tästä vai päättää itse asiassa, että jättää tämän trokin tänne, pelaa vaan Water Elementalia ja säästää vielä Fireballia. Tämä oli aika mielenkiintoinen. Mä itse mietin, että koko pöydän tyhjentäminen on aina tärkeää, mutta no lähinnä tämä on sitä varten, että koska seuraavalla vuorolla ollaan kuudessa, tai no viidessä, sekä kuudessa, niin kun sen jälkeen, että päästään hyökkäämään, saadaan lukittua se ase pois, jolla pystytään sitten tavallaan kontrolloimaan jonkun verran sitä damagea. Ja. Mut kyllä mä olisin tykännyt tavallaan. Kyllä ehkä silti vielä sit sä olet ottanut kaikki pois, koska nyt tässä on aika paljon damagea, mitä voi tulla naamaan. Toisaalta toi Flamestrike saattaa pelastaa kyllä aika paljon. Ja tästä saadaan kuitenkin Hero Powerilla vielä pois troki, sitten varmasti treidataan vielä yksi minioni, säästellään Flame Wakeria pöydällä, odotetaan siitä. Ja joo. Nyt vaikka se ase tulisi, niin se ei ole hirveä ongelma, koska niin kuin Water Elementalissa totta kai se hyvä puoli, että vaikka ase hyökkää Water Elementaaliin, niin siellä mennään silti jäihin. Joo. Ja nyt Jupu miettii, että haluaako pelaa Thing from Below vai haluaako pelaa koirat. Thing from tupla Thing from Below, erittäin hyvä vuoro. Ja varsinkin vuorolla 6, jolloin ei tarvitse vielä pelata minkäännäköistä poistoa tai suoraa poistoa noihin. Tai nyt ihan suoraan, kyllä se tarvitaan pari juglea, mutta kyllähän nyt aina hyvä pelaaja ne osuu. Eiköhän tässä nähdä varmaan on. Onko Fireball Frostboltti liikaa wastea tässä vaiheessa? Ei luultavasti, koska jos tässä pystyy voittamaan pöydän, niin tää on taas tämmönen, että jos sä Samania vastaan voitat pöydän, niin sä voitat sen pelin, koska ei se Samani kilpaile siitä tarpeeksi. Ja sieltä tulee jo Frostboltti. Oi, mitkä osumat. Aivan täydelliset juklet saadaan. Pöytä tyhjäksi, siellä on Tuskartotemikki ja koirat. Vielä päästään takaisin pöydälle Jupun puolelta. Ja pystytään vielä katsomaan, että jos osuttais tuohon Spellpower-totemiin, niin ollaan saatu poistettua jompikumpi näistä Lightning Boltilla. Mutta ikävä kyllä ei osuttu. Ja sitten nyt mietitään, että onks Flamestrike oikein. Eiköhän se ole. Kysymys on, onko se Flamestrike vai Flamestrike. Se oli Flamestrike, ja siihen skuupataan. 3-0 siirtyy Janetski. Ja jäljellä Druidi. Druidi, joka pystyy voittamaan joka ikisen dekin hyvällä nostolla. Ja mut se pystyy häviämään myös joka ikiselle dekille, koska Druidilla on tunnetusti myös todella huonoja nostoja, koska Druidilla kun on näitä eri ramp-kortteja, on Wildcrowthia, on Innervatea, saadaan sitä manaa enemmän, niin Druidit on yleensä niinku pikkusen ahtaampia siinä manakurvessa, ja jos sä osut semmoiseen dekkiin, semmoisiin niin kuin nostoihin, että sä nostat vaan kaikki isomman minionit, niin se on helppo myös hävitä pelejä. Ja kyllä. Ei ole yksi eikä kaksi niin kuin turnausta, missä ollaan poikien kanssa kiroiltu siitä, kun kaikki menee hyvin ja ollaan 2-0 johdossa, ja kyllä sitten tulee Druidin vuoro, ja Druidi ottaa 0-3, ja sitten lähdetään ihmettelemään. Millä sä lähtisit liikenteeseen Druidia vastaan, kun tiedät dekit, niin Varlokki, jos se Varlokki on Chu, niin se Varlokki ja Samaani niin molemmat aika hyviä aloituksia. Nyt näen tosiaan jo, että otetaan Varlokki. Kyllä. Chu todella vahva tässä, varsinkin jos olettaa, että riippuen minkälaista olettaa. Joo. Näin ja päästään mullikoimaan ja no.
Innervate Wild Crowd, Twilight Elder, erittäin hyvä aloitus. Kyllä. Kohta päästään näkemään myös Jupun aloituskäsi. Joo. Ja siellä tosiaan Zhu on vielä Leroy Zhu. Luultavasti halutaan pitää. Flame Impi halutaan pitää. Imp Gang Boss, en tiedä. Itseen pitäisi Councilmania, mutta toisaalta jotkut tykkää pelaa 1-3-3 kurvella kanssa. Itse mun mielestä Zhulla, varsinkin kun Coinilla pelaa, niin ykköstroppi, Gang Boss, Petler on täydellinen aloitus siihen. Joo. Se on yleensä niin kuin, mä oon huomannut sen, että Zhu yleisesti ottaen, koska se on niin vahvasti tempolista ja pöytätempolista, niin se kärsii tosi paljon siitä, että se menee tokana. Et jos sä oot Coinilla Zhulla, niin sä oikeastaan melkein aina haluat löytää Imp Gang Bossin, koska se on semmoinen kortti, mikä palauttaa sitä tempoa tosi Kyllä. paljon, koska se summonaa lisää minioneita. Joo, Arakkoa tosi hyvä tässä matchupissa. Niin varsinkin, jos ei saada Twilight Elderia poistettua, niin se lähtee aika nopeasti tikkaamaan. Ei kunhan niin, totta, joo. Ei kun se saadaan tolla, joo. Janetsky miettii tässä, että haluaako ottaa Innervate Elderin. Innervate Elder, Wildcrowd ja toivoo, että kahden seuraavan noston aikana nostaa 4-dropin. Ois aika täydellinen, varsinkin kun luulen, että Janetsky kyllä aika vahva riidijupun pelityylistä on siinä, että tää on Zhu. Joo, 3 ja 4 droppeja tässä dekissä on aika paljon, ja siinä mielessä sen nostaminen niin prosentuaalisesti on aika hyvä. Ja tämähän kyllä niin laittaa kaikki silleen, mitä tuolta on tulossa. Joo, kyllä ykkösellä ei ole mitään ongelmaa tässä. Ja joo. Nyt nähdään se Wildcrowdti, nähdään varmaan trade samalla. Se on aika harvinaista, että Zhut nykyään ajaa, tota Mortal Coilia. Elikkä ei edes hirveästi pelätä sitä, että kuollaan vielä tällä vuorolla, että luultavasti saadaan 2 tradeä tästä Elderistä ja sen lisäksi buffattua sitä katuunia pikkusen ylöspäin. Tää on kyllä hyvä peli. Tää ei kuole tähän näin vielä, jos ei saada jotain muuta kuin, no tällä nyt ei, en usko, että lähdetään. Swipe vastais, mut nyt varmaan nähdään hyökkäys ja hero poveri, ellei sitten haluta riskeeraa ja toivoa, että Jupu tekee sen treidin puolesta. Tää on vaikea kysymys. Mä en tiedä, että kumpi on oikee. Mut kyllä mä uskon, että se, että saadaan niinku, saadaan toi Imp Gang Bossin padi pois, että toi Jupu ei pääse päättämään, kuinka monta imppiä sieltä tulee, joo, niin on todella hyvä tässä. Ja sitten kyllä tiedetään, että tää swipe vastaa ensi vuoron peleihin todella hyvin. Sieltä Jupu laittaa vähän vastausta. Joo, ja kyllä jos tässä olisi menty Greedin linjalle, niin toihan olisi lähtenyt kasvamaan toi Council välittömästi. Kyllä. Mut vähän ilkeästi nostaa pelkkiä 6-droppeja tällä hetkellä. Todella vahvoja 6-droppeja, no kyllä, joo, mutta niin kuin, ikävä kyllä ne ei vielä tässä vaiheessa vastaa mihinkään. Mä en usko, että nähdään edes swipea vielä. Et mä luulen, että nyt on hero poveri ja se vaan kysymys on, että mihin se hero poverin haluaa lyödä. Okei, ottaa swipen kuitenkin. Haluan pelaa varman päälle ihan vaan sen takia, että seuraavalla vuorolla, vaikka tuossa olisi jonkun verran Councilmania buffattua, niin sitten ei ihan hirveän hyville päästä. No kyllähän se kyllä löy kuin hoiru veturi. Toisaalta vaan noi tauntit tulee olemaan. Kyllä tämän jälkeen käytettiin näin paljon burst. Ei kun anteeksi, ei käytettykään. Mä käytettiin abusive, mutta ei herran. Ei. Abusive odottaa seuraavalle vuorolle. Mä uskon, että pelkästään jo senkin takia, että tuolla on toi Bränni pöydällä, niin pelataan Sylvana sekana, koska kyllä toi Arakkoa vaan kuolee Abusiveen. Abusiveen arkus, mikä tahansa niin kuin antaa liikaa siihen, että se on yksi vaihto. Niin ja nyt jos Varlokki lähtee pelaamaan tuolla aggressiivisesti ja menee naamaan, niin se pystytään rankaisemaan Living Rootsilla ja pelaamaan iso tauntti sen jälkeen ja lähtee treidaamaan. Samoin toi Sylvanas tulee olemaan kyllä suhteellisen raskas jossain vaiheessa. Sieltä Jupu lähtee vaan kilpailemaan, ei lähde treidaamaan tähän. 10 damakea, mutta toisaalta siihen on lyöty kyllä kanssa aika paljon kättä. Elikkä nyt toi Arakkoa Living Roots ja treidi niin kuin pysäyttää ainakin seuraavaksi vuoroksi damakea hyvin paljon. Ja sitten toinen Arakkoa sen jälkeen, niin voi riittää vielä siihen, että vaikka tämä näyttää huonolta meidän druidipelaajalle, niin
Niin no aina, mikä tuolla on, kun ei saada Brania pois, niin ongelma on se, että tuo Dark Arvon Dwarf, joka tulee buffaamaan 4 damagea, mahdollistaa aika kivat treidit. Periaatteessa joudutaan 2 ukkoa laittamaan ja 4 damagea menee naama, mutta se on vain 4 damagea. No itse nyt se on näköjään 8 damagea, koska nostetaan kaikki apusivet. Joo, apusivejä. Oi, oi. Erittäin hyvä tilanne. Miettii. Mielenkiintoinen. Tämä on buffi. Lähdetään yrittää ja sehän riittää. Joo. 2. Molemmat juklet naamaan. Jupu kaventaa. Tilanne 3-1. Ja mennäänkö tässä nyt siihen tilanteeseen, että Druidi ottaa sen 0-4? Se olisi surullinen näky. Surullinen näky, mutta se olisi toisaalta se, missä Druidi on niin kuin mun mielestä kyllä aina paras. Että kyllä. Druidi ja Priisti voi molemmat tehdä sen. Joo. Reverse no, siis, all death. Joo, no siis Priisti yleensä tekee sen. Se on, sen takia me ei Priistiä paljon niin turnauksissa nähdä, mutta niin kuin Druidi kun osaa sentään tehdä myös sen toiseen suuntaan. Mutta niin, lähinnä niitä priistejä nähdään, että joku näkee YouTubessa videon, kun joku on kerran onnistunut ja se ei kaikki pelaa sitä ja sitten hävitää. Jep. Yes. Ja katsotaan sitten Jupulla nyt Samaani, Hunteri, Druidi. Varmaan nähdään Samaani tai Hunteri, että säästää sen Mirrorin viimeiseksi. Ei, ottaa Mirrorin nytte. No joo. Totea, että jos voittaa Mirrorin, niin Samaanilla ja Hunterilla pitäisi olla molemmilla 50-55%, ehkä pikkusen yli 50%, kun taas tää on niinku. Joo. Katsotaan niin minkä näköinen. On pakko ottaa ja tavallaan se, että tää on. Joo, meillä on nyt Jogdruid vastaan Katundruid, eli joo, ei ole kuitenkaan ihan täydellinen mirrori. Ai, Jogdruid. No vaikea sanoa tästä, että kumpi on favoritti. Ehkä tää on ehkä aika coin flippi kanssa. No se on vaikea matchup oikeastaan arvioida, että joo. Ehkä ongelma siinä on se, että se Yogg-Saron voi välillä tehdä Yogg-Saronit ja olla tekemättä mitään tai pahimmassa tapauksessa vaan pissiä homman ihan totaalisesti itselleen, joten siinä mielessä mä tykkään C-tunista. C-tuni on aika varma suorittaja, sillä on aika hyvät peruskortit, millä se tavallaan pystyy jauhamaan ja monesta dekistä läpi. Niin en mä tiedä, mä ehkä tykkään siitä niin. Joo. Katsotaan, siellä on tosiaan Innervate, Katun's Chosen, Ancient of War toisella puolella ja toisella puolelta löytyy kunnolla rämppiä. Löytyy Wildcrowth ja Innervate, mutta sitten nämä 2 Living Rootsia ei hirveen vahva ei tässä vaiheessa. Niin pitäisi nostaa jotain actionia ja sitten sen jälkeen päästäisiin isosti. Joo. No se on jotain actionia, mutta se on kuitenkin vähän myöhäistä actionia vielä tässä. Joo. Living Roots vastaan Living Roots. Nyt on ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua. Kyllä. Paljon 1-1 pöydässä. Nyt on kysymys vain, että haluaako käyttää tätä Innervate jo Katun's Chosen, niin luultavasti ei. Luultavasti haluaa jättää yhden Living Rootsin ja käyttää Hero Powerin, koska niin kuin sit seuraavalle vuorolle ei ole mitään tekemistä. Niin jos me jätetään tämä tähän, niin sitten on paljon todennäköisempää, että nostetaan seuraavalle vuorolle joku vitostroppi tai vastaava, joka voidaan pelata Innervatein kanssa ja sitten saadaan jonkunnäköinen kurve menemään. Joo. No, vähän ikävän näköinen nosto nyt, Janets, kyllä. Ja toisella puolella rämpätään kuin viimeistä päivää ja siellä on ensi vuorolla itse asiassa, jos et löydetään jonkun näköistä peliä ton Violet Teacherin kanssa, ehkä. On siellä ainakin Violet Teacher Coin Living Roots tekee aivan törkeän kokoisen niin kuin pöydän heti alkuun. Oi, ja oi, Innervate Power of the Wild, tää on aivan täydellinen. Ja aivan varmasti tullaan näkemään, koska siis ainoastaan Azure Drake Innervate Swipe-pelit pystyy pelastamaan enää tätä vastaan. Joo. Druidilla niinku hyvin vähän vastauksia minion pöytään, jolla on enemmän kuin 1 HP. Kyllä. Ja tää on täys pöytä 2-2 ja sit siellä on vielä 1. Ja Nature will rise against you, kyllä. Siellä on se swipe, ikävä kyllä se spell poweri puuttuu tästä vielä kaverina. Eli lähdetään Windrunneri ensimmäisenä ja
toivotaan, että ei luovuteta liian aikaisin, vaikka todella huonon näköinen tilanne. Ja no eihän tuossa pöydässä kuin 16 makea, vaan se on kahden vuoron lethal, niin kyllähän tässä nyt vielä voidaan jotain nostaa. En kyllä tiedä mitä. Sieltä nostaan on yksi ja... Ja halutaan ottaa tää treidi. Katsotaan. Jos sieltä Violet Teacheri annetaan pois, niin se olisi aika hyvä tilanne. Sitä tuuria ei käy ei tässä. Mutta tasoitetaan pöytää aika paljon, että... Nuris. Jälleen kerran ramppia ja kortin nostoa, mutta edelleen tuo pöytä näyttää sen verran pahalta, että siihen pitäisi kyllä ehkä. Toisaalta, jos olet kaksi manaa tästä, niin sä oot tilanteessa, missä olet yhden pois ja seuraavan vuorolla ison vuoron. No joo, en mä tiedä. Joo, siis vuori esimerkiksi seuraavalla vuorolla. Varsinkin jos nyt käy silleen, että Jupu ei nosta mitään pelattavaa tässä, että kun... Joo, Wildcrowtti ei riitä. Mm. Se varmistaa sen, että päästään pelaamaan onuksia ja vastaavat kyllä. Joo. Mut 600 magen naama ja pressuri vieläkin pöydässä, ainakin... Tai no 7 itse asiassa, tarkkoja ollaan. Mm. Niin pystytään vetämään kyllä aika hyvin tota... Joo, nyt Boori pysäyttää tällä vuorolla mahdollisesti. Varmaan nähdään Voori ensimmäisenä ja sitten sen jälkeen katsotaan, että saadaan toi Twin Emperor aktivoitua. Että vielä ei ole yhtään katun minionia pelattu, niin Arakkoa ei vielä aktivoi Twin Emperoria seuraavalle vuorolle, niin sen takia tämä Voori on tässä vielä parempi. Joo. Nyt nähdään, että mitä sieltä tulee. Tuleeko sieltä toinen vuor vastaukseksi? Luultavasti. Ja... Abrut? Ei Abrut. Why no Abrut? Oh, Mulch. Elikkä nyt voidaan mennä Dark... Arakora ja Mulchi treidaa pöytää. Ei täytyy hirveästi saada vedettyä loppujen lopuksi pois. Saadaan yksi 2-2 tapettua. Halu tässä varmaan voisi pelaa Katoon's Chosen ja Hero Power tappaa toi. Tai sitten Swipeilla hoitaa, jos halutaan säästää vielä omaa HP:tä. Mä sanoisin, että Katoon's Chosen, Hero Power ja treiditään Violet Teacheriin on parempi peli tässä vaiheessa, et en mä ymmärrä, että mitä tässä pelätään. Varsinkin kuin se, että sitä kautta saa sen Arakkoon jälkeen aktivoitua ton Twin Emperorin. No joo, vähän safe play, mutta tavallaan tässä näin esitetään se kysymys, mitä sulla on. Mut en mä tiedä. No siellä on yksiä. Niin, no kuka näitä nyt laskee? Siitä niin vaan koko pöytä täyteen 1-1 velppejä ja 8-8 body siihen keskelle. Nyt tietysti, tiedätkö mikä olisi hyvä kortti tässä vaiheessa? Swipe. Joo. Se meni äsken. Niin, nyt nähdään Arakkoa. Aika jännä, säästetään vielä. Ei tähän rättitreidiä valmiiksi. Säästetään se ensi vuorolle emperoreiden kanssa. Aika joo hyvä. Sieltä löytyy kuitenkin, Jupulta löytyy joki. Sitä ei haluta käyttää vielä. Swipeilla ja Wrathillä pystytään aika hyvin clearaamaan tässä pöytää. Joo, mielenkiintoista. Ja sit siellä Mulchista ollaan tosiaan vielä saatu vähän kombominionia. Voidaan pitää pöytää täynnä. Joo, jos tästä pöytä pääsee tyhjenemään, niin kuin nyt tässä treidien osalta tulee tapahtumaan. Okei. Okay. Otti kortin, koska tää on nelosella. No joo, aika täyden clearin. Jättää muutaman ukopia pöytään ja kysyy, että mitä sulta löytyy. Entäs niinku muuten? No, Rätillä saadaan otettua tää treidi pois. Ja ringleaderi tuo sen 1-1. Toinen swipe. Ei. Mutta! Kumpi halutaan? Otetaanko yksi ylimääräinen Veklori vai otetaanko pois on yksi? Se on aika sama, se ja sama. Ehkä yksi ylimääräinen Veklori, jos lasketaan sen varaa, että onuksia treidaa siihen kuitenkin. Joo. Niin säästetään sitten se Vrätti seuraavalle vuorolle. Ja saadaan samalla tää Brannin 2-4 padi, joka voi sitten treidailla täällä johonkin. Joo. Kyllä niin kuin se, että saadaan 2-4, niin on tässä matchupissa ihan ok. Joo. Nurissi. Sieltä saadaan lisää kortteja. Jokia ei vielä haluta varmaan pelaa, on niin täys oma pöytä. Musta tuntuu, että Nurissista lähdetään hakemaan tässä
Glierejä tai sitten mahdollisesti pelataan Sylvanas. Ei, aika lähtee jokiin. Treenit. Nyt nähdään, minkä näköinen joki meiltä tulee. Blessing of Kings. Minne? Oi, kiitos. Se on iso präni. Ja Pyroplastilla vedetään. Oi, poistetaan joki. Joki poistaa aina itsensä. Kyllä. No, sieltä saadaan vähän damagea. Kaksi damagea, minne mennään. Mennään omaan naamaan. Enipin ei tee mitään. Divine Shield. Tää joki kyllä nyt vähän aggressiivinen tässä vaiheessa. Olisin ehkä halunnut nähdä jonkun Sylvanas tai vastaavan pelin ensin. Ehkä pelkäs sitä, että jos sieltä löytyy katuun, niin jo. Nyt en pysty näkemään, että mitkä kaksi Hunteri Secrettiä Jupulla on tällä hetkellä. Tulee meille kästereillekin yllätyksenä. En ehtinyt niitä näkemään tuossa äsken. Niin no. Mutta eiköhän me nähdä se, että Twin Emperori hyökkää ensin. Eiköhän Hero Powerilla hyökätä ensin. Katsotaan, mitä se prokkaa, jos sillä saadaan jo. Misdirection on pelko. No, aina voi ottaa 6 tai 4 naamaa. No 4 on vielä otettavissa. 6 olisi ollut paljon pelottavampi tossa. Ja toinen on ilmeisesti sitten Snake Trappi. Joo. Onkin ne Snake Trappi jo. Kaikki muut ehdittiin kokeilla tosta. Nyt nähdään sitten, että löytääkö täältä vielä Juku jonkunnäköisen vastauksen, että sieltä pitää Nurissilla lähdetään etsimään esimerkiksi Multsia tai... Ei se oikein taida mitään muuta olla ja siitä niin. Ja se oli siinä. Janetski voittaa 4-1. Joo. Ja tässä niin kuin nähtiin se, että joki voi tosiaan osua omaan nilkkaan. Todella vaikea kortti. Kyllä. Sä et voi pelaa se ympäri, mutta sä et voi toisaalta luottaakaan siihen. Ja kyllä. Todella hyvä sarja nähtiin. Nähtiin nopeita pelejä. Nähtiin. Jupulla oli hyvä sauma vielä tulla tätä druidia vastaan takaisin. Kyllä. Mutta joki ikävä kyllä ei siinä riittänyt. Ja joo, pieni tämmönen riskinotto, mutta toisaalta jos sieltä riskejä ei voi voittaa. Näin menee Heinolan kaksinkamppailu Janetskille 4-1. Ja Janetski tästä pääsee tosiaan Pohjoismaiden mestaruuskisoihin. Kyllä. Ja IESF:n maailmanmestaruuskisoihin ja karttaan. Joo, aika mielenkiintoinen reissu edessä, mutta meillä on kaksi pelaajaa lavalla. Siirrytään sinne niin ja siellä myöskin löytyy meidän aivan mahtava hosti Esa. Onneksi olko Janne Janetski Aho. Kiitos, kiitos. Helpottiko vähän se paineet? Vähän oli mysteerinen olo äsken kyllä, joo. Mites nyt hei, toi päättyi 4-1, odotitko sä ihan tollasta tulosta? Ainahan sä odotat voittavas, mutta sanotaan, että ei odotettu. Mites tästä nyt sitten eteenpäin? Matka käy ainakin Pohjoismaiden mestaruuskilpailuihin. Tarina kertoo sellaista, joo, en tiedä milloin, mutta sinne varmaan sitten. Selvä. Hei, pyydetään meidän lavalle mukaan, niin Seulin puheenjohtaja Erkka Jousta ja Batteritytöt. Ja hopeeta 2016 Suomen mestaruuskilpailuissa voitti Janne Joonas Jupu Sipilän. Ja kultaa totta kai Addiction Esportsin Janne Janetski Aho. Näin päättyy 2016 Hearthstone Suomen mestaruuskilpailut. Älkää unohtako, että tänään pelataan vielä CS:ää. CS alkaa kello 10 tänä iltana. Silloin jatketaan.